Susta tulee nyt äiti. Mä olen päättänyt hankkia lapsen yksin. Yksin? Tämä on mahtava uutinen. Niin on. No worries, muassari voi hoitaa sitä. Me ollaan vuosia oltu sitä mieltä, että sun kannattaisi tehdä tämän. Tai siis, että jonkun aikaa on ajateltu, että tämä voisi olla hyvä. Sä oot ihan saman loukkaavan asian vaan eri sanoilla. Ei, vaan että ollaanhan me nyt puhuttu siis Eevin parasta ajatella. Tulee Jani kolmannen kerran. Okei, no hei, Faija, jatka sä tästä. Polski vaan. Mä oon iloinen, ettei se ole minä, joka siinä sun tuolissa istuu. Vois hyvin olla. Totta. Pisteet. Mä olen täysin sun tukena, mutta mitä jos sä unohdat sen kauppaa? Miten se raskausajan diabetes? Ei mulla olekaan sitä. Olisit soittanut ja kysynyt. Multa on kielletty soittaminen ja kysyminen. Ei oo kielletty. On kielletty. Mm. Jos voi sitä pyytää, niin älä vielä kerro muille työkavereille. Ehdottomasti. Jos lapsi on minun... Miten ihmeessä se voisi olla sun busse? Minä tiedän. Semitunnetulla näyttelijällä on vaan kaksi mahdollisuutta. Joko A, myydä itsensä TV-visailun juontajaksi. Sun assari voi selittää sulle noin. Ai mulla on assari. Et ota sitä. Tai B, suostua johtamaan pientä teatteria. Minkä takia sulla on edelleen plari? Tää on toka lukuharjoitus. Jo, toka. Revissä. No, okei, eli mihin mä laitan? Ton. Sikana rahaa, mutta millä hinnalla? Otatko vihjeen puhuttuna vai sambaten? Ota samba! Otan sambaten. Eli? Ehdotan puheenjohtajan vaihdosta. Hylätty! Kannatan. Täysin odottamaton käänny. Valmistautukaa laittamaan asialle parhaat miehenne, sillä minua on paneteltu netissä. Mä olen tavannut miehen. No mikäs mies se on? Koljonen. Missä? Se mies on Koljonen. Mä saan kertoa Faijalle, tää antaa mun elämälle tarkoituksen. Siis toki tää lapsi myös. Äsken kuulosti ihan siltä, niin kuin olisit sanonut, että äitinen uusi mies on arkkiviholiseni Koljonen. Terve. Ei Faija, lupaat, et eskaloit tätä hulluuteen. Lupaan vähentää hulluutta puolella vuoteen 2035 mennessä. Haki on mun lifeen! Tarvitsen sihteeri! Flirtailet sä mun hoitajalle mun ultrassa? Voiko tämä nöyryyttämiseni näillä jatkuvilla faktoilla vihdoin loppua? Sä saat potkut! Joo. Koko Suomi pitää mua hylkiön. No tuskin nyt sentään koko Suomi. Musta on tehty syntipukki! Me vedetään piuhat irti sun rap-levystä. Mitä? Te ette voi! Sä oot vaan keksinyt tavan uhriutumalla saada kaiken menettämästä takas. Mä olen umpimasentunut! Tämä ei nyt näytä hyvältä. Ei. Eikö näyttähän tämä hyvältä? Tämä oli vaan väärinpäin. Voidaanko vihdoin mennä asiaan siskolleni huone? Istukaa niin. Istukaa alas. Kiitos. Kun autan, niin se on väärin. Ja kun en pääse auttamaan, niin se on väärin. Näille kaikki on väärin. Mm.